Tässä videossa testataan tätä uutta Fordin Simpson Seasonia. Mä oon tän asian kanssa aika myöhässä, mutta en hirveän. Tää tuli eilen. Aion ostaa portapassin tänään. En vielä. Vaikka noiskin ne tee mitään maailman hienoimpiakaan on, mutta come on, ne on Simpsoneita. Mä en keksi mitään puhuttavaa. On. Super Assault Rifle on tullut takaisin, mitä vitsiä. Okei, tänään on tullut niin paljon parempi asia. Ja pistoli, eikö oliks pistoli? Mä en oo varma. Ja toi aika on paljon pidempi. Ja aika uutta grafiikka. Mappe on ihan erilainen. Ja siitä mä taisin kuulla, että tää on vaan 80 pelaajan. Tää on paljon pienempi, niin tää on aika paljon intensiivinen. Strikeri on tullut. Oho. On pistoli vissiin. Tääkin on tullut. Oho. Onko tullut mitään uutta asetta, mitä ei ollut ikinä tässä pelissä? Tactical on tullut. Onko täällä bosseja? En oo varma. Onko medaljonkeja? Ei varmaan. Tää säröntyy tällä. Eikö tää voi rakentaa? Jaa. Jääks mä veteen jumiin just? Meikä luulen, että meidän jäät veteen jumiin. Ai että kun joku poske, että sais Mythic Striker. Tää on niin hyvä aina. Varmaan mun lemppari aina. Mikä toi? Mihin me mennään? Mä en oo varma mikä on Homerin talo. Älkää syyttäkö, mä en oo varma mikä on Homerin talo. Ikkunat menee rikki, kun niistä menee läpi. Mitä? Pesari on tullut. En mä kyllä pesaria ota. Strikeri. Ei ole tolvaa. Ei oteta tätä, kun toi vielä me saadaan. Ja otetaanko? Ei oteta. Toi on siis ihan hyvä ase, mutta sekin vie aeronammoja. Se on tää. Rangeri on tullut. Mikä tää? Joku on tehtävä. Tääkin on joku tehtävä. Tääkin on tullut. Matching. Tää ei kyllä oo hirveä hyvä. Mikä tää on? Epic kyllä otetaan. Ei kanta.
Miksi mä en löydä siellä? Slurprekka. Täydet nais. Mä näen. Ei tää. Ei. Oi vitsi. Kiitos kun katsoit videon. Se oli siinä. Jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava.